Se oli ihan oikein. Otetaanko Katmin penkille? Mä en kuule sun vastausta, mutta sä näytät siitä, että oot tulossa. Oota, ei oo vielä, ei oo vielä, ei oo vielä. Ai tuliko sieltä vielä yksi? Noniin. No niin. No niin. Hyvä, saati. Nessilaatua, kyllä näin. Onko lapsuudesta tuttu mahdollisesti? Vai onko vasta, onko keräilyaikoina vasta? Onko tuota... Tekniikka on itseasiassa nyt valmis. Okei. 3, 2, 1 Lähtö. Yes, boys. No niin, katota. Katotaan, miten äijän käy. Tuleeko tästä mitta? Vähän laitan vielä nätimään. Vähän on tuota... Väriin vähän ihmeellistä, mutta ei se... Se on tää telkkari. Joo. Pelaatko sä oikealla konsolilla kotona? Joo. Joo. Siis tuo on mun peli. Joo, niin mä... Ei, joillakin on täällä oikeat pelit mukana, mutta ne sitten harjoittelee emulaattorilla, kun ei sitä tiedä. Mä en käytä emulaattoreita, kun mä treenaan niin. Joo. Hyvä peli. Pitää porista jotakin, että tuo saa äänet toimistua. Joo. Onks tässä mikä tuota... personal best? No, eilen pelasin aamulla ennen kuin lähdin tänne, niin joku 45 minuuttia suurin piirtein. Joo. Tässä saa heitellä murkulaa. Joo, eli tässä nyt tuli ensimmäinen tän kaveri. Ja tosiaan tässä pitää aina piestä nää kaverit, että ne oppii tapoille. Heitellään tämmöstä päätä. Tai ja naamua. Se voi heittää sua. Joo. Se saattaa napata sen. Tässä pitää tarkkaan heittää sen. Freon Leon niminen. Eiks toi oo Freon Leon? Joo. Eli mä muistan vähän paremmin, kun menee sekaisin, kun sitten... Tämähän on siis julkaistu tää peli Uboria Japanissa Heberekeen. Tää on ihan tästä on vaan nää julkaisut. Tää on tosi erilainen japsiversio. Tässä on nää hahmotkin. Tai nämä kaksi hahmoa tässä on erilaiset. Joo. Ja sitten kaksi myöhempää, joita nyt ei voi ajatu spoilaamaan vielä, mutta... Joo, mutta tuo, siis tuo päähahmo, tai tää millä lähdettiin liikkeelle, se on Bob Louie, niin se on joku pingviini. Joo, se on pingviini japsiversiossa. Ja sitten tää on semmonen tyttö, joka on kissapuussa oleva tyttö, ja sen nimi on muistaakseni Oo-chan. Okei. Ja sitten, ja siinä japsiversiossa iso ero on se, että tässähän nää on kavereita ennestään, ja tää Bob Louie nyt etsii niitä. Japsiversiossa tää pingviini hahmo on, se on vaan päätynyt tänne. Ja sit se, nää ei oo niinku ystäviä ennestään, ja sitten se selittää vähän paremmin ton, että miksi niitä niiden kanssa tapellaan, koska ne on aluksi niinku ei oo kavereita. Mut sitten silleen, että okei, sä hakkasit mut, mä kaimaan sun kavereita. Joo, ja tässä jos menee tuolla aloitushahmolla, niin heitetään kuperkeikkaan. Joo. Jäätä on tässä. Eli tän Freon Leonin erikoiskyky on se, että pystyy mennä vedessä ja ei nyt kusi ihan. Oi voi. Nyt tulee vähän ylimääräistä kiertoa. Olis kyllä melkein. No joo, olis kyllä periaatteessa voinut ottaa avusta, mutta mennään. Ei tämä tuolla. No hei, tuleepahan näytettyä vähän pelimaailmaa. Niin no tästä nyt saatiin medisiin. Eiks tää on sit sellanen vähän niinku e-tankki tyylinen? Joo. Et toisaalta saatiinpa nyt se sitten. Joo. Tosiaan tänne ei oo vielä vähän aikaan tarkoitus tulla, mutta tässä nyt kävi näin. Toihan on siis pelin loppu. Niin tuo... Tai tuo ovi. Niin. Se aukeaa, kun tekee asioita. Mites tuon... Tämähän on vähän tämmönen Metroidvania-tyyppinen, että... Kyllä. Tavallaan avoin pelimaailma. Metroidvania ennen Metroidvania. Niin. Kyllähän tää on ihan tyylipuhdas suorastaan niin näytä. Mites tota... Siksakki, onks tää sulla... Mistä tää on sulle tuttu peli? No, siis mä vaan jostain kuulin tästä ja kun mä oon tykännyt aina Sunsoftin peleistä. Joo. Sitten mä sain tän hommat tuota... Armeijassa tupalaiselta löytyi tää. Noni. Se oli halukas myymään tän ihan silleen hyvällä hinnalla, että kummatkin oli tyytyväisiä. Joo, tällainen hinnan tietää vain harvat ja valitut. Mutta tämähän on harmillisesti hyvä peli, kun on niin harmillisesti siirtynyt tällaiseen kalliiden ja haluttujen pelien listaan. Että tästä joutuu kyllä oivan pennin maksamaan, jos haluaa omakseen. Joo. Sekä tästä että siitä japanilaisesta versiosta. Onko se japsi missä hinnoissa tän rinnalla, kun tää on lähempänä 100 kuitenkin ihan se on itse asiassa aika samaa luokkaa niinku nykyään. Että niinku siippi on... Mä veikkaan, että hyväkuntoinen siippi molemmista on pari sataa.
mutta mä en oo ihan varma, mä en tiedä ihan tarkkaan siitä Euphoria hintatasosta, mutta kyllä mä luulen nykyään, että se on ollut joskus aikaisemminkin hyvä, kun tonne on ollut 100 ja siitä on jotain melkein 10 vuotta ollut. Nyt nykyään se on varmaan tuplaantunut vähintään. Joo, kyllä. En tiedä harvinaista, kuinka monelle tää on lapsuudesta tuttu, mutta mulle tää on lapsuudesta tuttu, mun serkuilla oli tää. Ja tää oli sellainen itse asiassa, kun mä olin niin pieni silloin, niin mä näiden pelien nimiä hyvin usein tiedän. Mä olin, että mikähän tää peli sit oli. Ja terveiset Nes Retkulle, koska hänen kauttaan mä sitten löysin tän pelin uudestaan. Koska tää oli vaikea löytää niinku muutenkaan, koska tää onkin Euroopassa ja Japanissa. Ei tästä niinku mitkään jenkkiläiset YouTube-sarjatkaan puhunut ikinä. Meitä taas siellä julkaistu. Ja myytykin muutenkin myöhäisen vaiheen peli, jota ei niinku oo kovin monet silloin pelanneet. Onni onnettomassa kuitenkin, että tää on laajalti PAL-alueella julkaistu, että tää ei oo niinku vaikka Mr. Kim. Joo, ei tää ei ihan, eikä edes lähellekään niinku Mr. Kimkin tasolle nouse siinä niinku graalin maljaisuudessaan. Siis aivan eriomainen peli kuitenkin. On oikein hyvä, että sanottakoon, no musat on kovat. Tää peli tuntuma on vähän hupsu välillä, niinku ei tää ehkä niin, tää ei oo ihan niinku Batman tai muuta vastaavaa niinku Sons of... Tää on semmonen aika lipeävä. Kyllä, lipeävä kyllä. Lipeä kala. Mutta ei siis... Mutta hyvä peli nimenomaan toimii tässä Metroid-vaniamaisessa kontekstissa hyvin näin. No niin, sitten tulee seuraava tyyppi täältä, Shades. Peliäänet saattaa olla liian kovaa. Onko niitä... Ei, se on vanha. Joo, no ei, aika anteeksi. Onko tämä hintansa arvoinen, niin no se riippuu ihan siitä, että mikä on niinku oma halukkuus maksaa peleistä. Niin, mutta kyllä mä nyt väittäisin, että on olemassa paljon huonompia niinku parin sadan NES-pelejä. Kyllä. Erittäin paljonkin jopa. Siis kyllä tämä nyt ehdottomasti parhaimmista on esilläkin kuuluu. Kyllä tämä niinku mun henkilökohtainen suosikki konsolilta, että tämä on. Voi ehkä olla nyt, kun tätä on pelannut vähän enemmän, niin kyllä alkaa olla semmonen ehkä pieni tylsistyminen, mutta... Taukoa sitten. Tää on aika niinku semmonen, koska tässä runissa käy vaan aika rajattu määrä tästä, että mä en edes käy kaikkia paikkoja läpi. Joo. Mulla on vielä semmosia alueita, että mä varmaan niissä ihan hukassa, mä en niin joudu. Onko sä miten paljon pelannut tätä ennen kuin sä oot alkanut harjoittelemaan nyt tätä vähän nopeuspelaamista? Mä oon pelannut kerran niinku kaikessa rauhassa läpi ja sitten muuten vaan niinku vähän sen. Tää läpäisy ei vaadi tosiaan hyvän Metroidvania-tyyliin. Ei vaadi koko pelin koluamista, mutta ehdottomasti jos pelaatte joskus tätä ensimmäistä kertaa, niin karttahan tästä löytyy onneksi. Nessin Metroid voisi ottaa tästä vähän nohtia. Ja sitten... Ei tää niin... Tavallaan tosi itse asiassa tosi tyhjentävä peli. Onhan tää tosi tämmönen japanilainen joissain kohtaa. Vielä enemmän ehkä se japanilainen versio, kun siinä ne hahmot, nää kaksi ekaa hahmoa on vielä enemmän niinku semmosia semmoista sekoilua vähän ehkä. Varsinkin se O-chan, se kissatyttö. Eroatko se japsi-versio miten tästä PAL-versiosta niinku siis kenttädesignista? Eroatko se miten? Siitä mä en oo ihan... Jotain muitakin asioita saattaa olla muutettu, mutta tarkkaan en muista. Jos kiinnostaa, niin kyllä Google varmaan löytää Euphoria Hemorrhagic Differences. Enemmän mä muistan ne vaan sen, että kaksi päähahmoa on eri, ja sitten no kaikki dialogit on käytännössä eri, koska tää juoni on ihan erilainen. Tuli vaan mieleen se, että näin niinku speedrun mielessä, tietenkin PAL-peli nyt lähtökohtaisesti on vähän huono speedrun mielessä, mutta siis, että kuinka paljon nää niinku designilta eroaa, että... No mä en nyt hirveästi siitä. Tossa on muuten, täältä mainittiin takarivista, siis tärkeä ero. Tässä on lintuja, niin japsi-versiossa ne paskantaa. Sieltä tulee semmonen kakka niinku kasa. Kato, tossa on lintu, niin mitä se pudottaa? Ei me ehditty nähdä. Se pierasee semmosen helmen. Joo. Tässä se on joku iso paino, minkä se... Joo. Japsi-versiossa tulee ihan torttukasa. Ja tää on hyvin tämmönen uniikki kaikelta vihollisdesignilta. Joo, niin siis tuollakin on siis tuolla on tommonen kala, jonka suussa on niinku
joku jäbää. Niin, siis onko sekin semmonen niinku cosplay tai semmonen turripuku juttu, en tiiä. Mutta tota, siis toi, mä mainitsin, että tota, sit kans tää Bob Louie ei osaa uida ollenkaan, että se aina niinku, se niinku räpiköi siellä ja sitten... Eikö se kellu pinnalla vähän? Joo, se valuu tavallaan sinne, mistä sä lähit ja sä voit hypätä siitä takas pintaan. Mut sitten toi Freon Leon osaa sitten uida ja myöhemmin tulee sitten hahmo, joka voi myös sukeltaa, eikö se näin? Joo. Siitä... Se Gil voi niinku kävellä ja mennä niinku vapaasti. Näkin on jotain naamalla meneviä kananpoikasia, jotka on vielä munankuoressaan. Tässä on kyllä vähintäänkin erikoisia vihollisia. Tulee vähän Little Nemo mieleen justiinsa niistäkin tyypeistä, mitkä siellä B-ssä uiskenteli. Little Nemossakin saa vetastua eläimen puhun päälle. Joo. Eikö Little Nemo muuten ollut jossakin maratonissa? Se on ollut ihan ensimmäisessä maratonissa Nightly Secret-pelinä. Minä pelinä? Nightly Secret. Aa. Eli arvottiin peli. Menikö läpi? Joo, se on menty läpi. Meni läpi, joo. Luojiennällä oli Littinen. Se on jostain syystä itselleni hyvin vaikea peli. Mä en kannattanut kerran pelata. Ei tee mieli. Hampaat hirvessä. Ei tee mieli niinku ikinä oikein pelata sitä enää huviksi. Mut ei huono peli missään. Se on hyvä peli, mutta mä en käy jostain koskaan läpi päässyt. Yksi läpäisy riitti itse. Mites voisin vannoa, että tuo lintu ei pysty lentämään. Näin niin ulkomuodon perusteella. Mites toi... No, mutta ulkomuoto niin. Kato huijaa. Mutta me ei vielä lähdä. Oho. Niin se jääks se tonne niinku muistiin, että sä oot kuitenkin auttanut sinne. Joo. Se. Ja me tarvitaan sitä toisessa paikassa. Sehän mikä tässä on mielenkiintoista tässä sarjassa, että tälle ei ole tullut tällaista jatko-osaa, mutta tästä on tehty spin-offeja sitten. On tehty niinku Heperreke Pujo, eli se oliko se nyt sitten Popuun? Heperreke no Popuun. Tai Heperrekes Popuun. Joo. Tai täällä on niinku Pujo spin-offi. Ja siitä on jotain muitakin, tämmösiä niinku valmiita pelidesigneja, tämmösiä pusleja vastaavia. Ja sit niissä on käytetty näitä Heperreke-hahmoja. Ne on julkaistukin tällä Heperreke-nimellä Euroopassa, taitaa olla tullut jo niistä. Mä en tiedä, onko itse asiassa niitä Jenkeissä tullut niitä Heperrekes Popuun myös ollenkaan. Että tääkin on tämmönen niinku Eurooppaan jää ehkä mahdollisesti. Onks ne minkälaisia ne puslepelit? No siis se yksi, se Popuun, se on se niinku Pujo. Niin. Mutta siinä on vaan vaihdettu. Se on niinku, jos sä tiedät mikä on Pujo, niin se on niin. Pujo. Se on vähän niinku Tetris niinku. Niin siis vaihdettu vaan niinku teematyyli. Joo, no siis se on vähän niinku Kirby's toi Avalanche tai kautta Ghost Trap. Sehän on kans Pujo. Niin. Se ei klooni, koska sehän on Pujo. No niin, nyt täällä on tää sama lintu ja... Since you were so kind. Nyt se auttaa meitä. Niin vielä kuulun. Joo, niitä kyllä vois ehkä pikkasen. Kyllä se tää pelästää vähän omaankin korvaan. Täällä kysyttiin, että pitääkö maratonissa päästä... Pitääkö päästä pelit läpi, niin periaatteessa joo. Siis pelin tapahtuman ideahan on se, että tänne tullaan, ilmoittaudutaan peliläpäisyllä, jonka sä pystyt tälleen livenä suorittamaan. Et se on vähän niinku se ennakko-odotus jo, että sä olet valmis läpäisemään sen tämmöisessä sun asettamassa aikarajassa. Niinku, onks tää speedrunaamista, niin se riippuu aina sit vähän pelaajasta itsestään. Et tää voi olla, voidaan puhua ehkä nopea läpipelaaminen on niinku erikseen. Mä lähtis tätä ihan vielä niinku speedrunnamiseksi sanomaan. Niin et sä tiedät mitä sä teet ja sä oot vähän niinku, et sä oot sitä silleen treenannut. Mä en ala niinku freimin tarkasti. Niin, et se speedrunnamistahan sekin nyt tavallaan on, mutta se oi. Mikä se reuna sitten siinä. No niin. Mutta tässä maratonissa kaikkia pelejä ei valitettavasti ole läpäisty. Vaikka aika lähelle se yksi jäi, verhana soikoon. Aina ei onnistu. Ei. Mutta tiedätkö mitä? Ensi vuonna uudestaan. Niin. 3 pelaajaa yksi jo. Ei herroja. Niin yksi painaa sitä starttia. Eikö yhdelle A, yhdelle B, yhdelle ristiin? Ei tuu kyllä yhtään mitään. Kyllä se kahdella oli jo sen verran tekemistä. Tässäkin on kyllä mielenkiintoinen boss design.
tappelupeli ja isometrinen juoksuralli Stessillä tätä sarjaa. Mä en nyt näe tätä nimimerkkiä. Onko... Oi Nutikka, moi Nutikka! Tuttu tyyppi. Siitä meni. Tappelupeli Heperäke. Heperäke Fighter 2 Tournament Edition Turbo Super X. Tässä niinku bossi noudattaa aika samaa kaavaa. Aina tulee noita pallukoita, millä heitellään. Ja ne on tällaisia mölliäisiä. Niin. Vaputuisi Suction Cup. Niin nyt tulee muuten... Nyt tulee kyllä parasta. Nyt aletaan vähän imeskelemään. Vanha kunnon seinän... mikähän niinku kiltti sana. Seinän hässiä, sanotaan nyt näin. Se oli aika kiltti. Se oli paljon kiltimpi kuin mitä mä meinasin sanoa. Mä meinasin sanoa sen, mikä esiintyy tässä Nesretkun jaksossakin. Oi herra, se ei ollut ihan lapsille sopivaa. Ai niin, joo, mä aina... Joo, nyt kun sulla on toi imukuppi, niin ethän sä tarvii tätä Shadesia edes tohon. Joo, ei. Eli nyt otettiin Shadesin erikoiskyky. Se näytetään myöhemmin. Mutta tässä on semmonen kikka, joita käytetään hyödyksi noita... Ja just Shadesin kykyä käytetään silleen, että voidaan käyttää muiden kykyjä. Mä sitten näytän sen myöhemmin. Tuli muuten mieleen tästä, että mikä tässä pelissä on niinku VR-tulos? Se on joku, mä nyt en ihan hirveen hyvin muista, siellä puhelin aukes, mutta siis mun mielestä se on joku 20 jotain minuuttia jo heperäkäs ennätys. Ja tuolla oli kysymys, mikä on aikaraja pelaamiseen, jos puhut niinku yleisesti pelimaratonissa, niin eikö se ole siis aivan ylärajaan 3 tuntia? 3 tuntia yläraja. Niin. Mutta tietenkin jos ottaa jonkun... Siitä on se oma raja, minkä sä oot ilmoittanut tapahtumalla, niin se on se mitä rajaa käytetään täällä. Et se on ilmoittautumisvaiheessa se 3 tuntia, että siitä pidempiä pelejä ei niinku oteta. Kyllä. Kiro sanoi sitä lahjoituskolehtiin. Joo, siis olisi kyllä pitänyt, siis se olisi etukäteen pitänyt olla, että tällainen pelimaraton kiroilupurkki, niin virallinen. Ja tohon kerätään. Mutta ei, niin, täällä olisi aika paljon köyhiä ihmisiä. No niin, mutta eikö se ole hyvä asia? Koska sitten joku muu on rikas, kun toinen niin, on köyhä. Totta. Siirretään, niin tämä on sitä rikkauden siirtämistä. Varallisuuden siirtoa. Melkein kuin Robin Hood. Otetaan köyhiltä ja annetaan köyhille. Nimenomaan. Kyllä. Seksi olikin melkein kuin Robin Hood. Siellä on söpö akka. Ai että. Ja toi platformi selvästi tykkää siitä, kun sä seisot sen päällä tolleen. Siis toi on hienoa tässä, kun tää niinku elää tää pelimaailma tässä tälleen. Tää ei oo niinku missään nimessä tylsä. Paitsi et noi on kyllä vähän härskää. Mut ei tylsä. Vain vähän. Ja pelihahmo ei tykkäs nuo nuolee. Veikkaan et ei. Se riippuu tietenkin varmaan myös pelaajasta, että tykkääkö se. Et pelihahmo voi olla, ei tykkää, joo, pelaaja voi tykätä. Nyt ei lähetä tätä, nyt ei oo Status D ja Kadmin sohvalla. Tai minä en ole Status D, niin me ei lähetä nyt näihin juttuihin sen enempää. Sä niinku yrität vetää mua mukaan koko ajan tolle, niin kuin tartut koko ajan. Kaikki epäkohtiin mihin voi. Kirosanasta yksi ananas palaa lisää pizzan päälle. En kiroilisi koskaan. Mutta kato, sutaas kiroilisi siitäkin eestä sitten. Ei sekään ehkä toimi. Taikinakin vaihtuu ananakseen siinä vaiheessa. No niin, nyt saatiin. Niin, jo tällä tukittiin tuo. Nyt päästään tänne näin ja täältä löytyy sitten viimeinen kaveri, Gil. Gil. Sitten on koko konkkaronka kasassa. Gil Valentine löytyy sieltä. Tää oli muistaakseni tää hahmo, että tän hahmon sukupuoli vai on eri, niinku näissä eri versioissa. Mä en muista kummassa oli tyttö ja kummassa poika. Niin miten tuosta nyt ottaa selvää sitten? No niin, se on sammakko. onks toi joku kala tai semmonen? En mä tiedä. Mä oon aina ajatellut sitä ekana sammakkona, mutta eihän ne... Mutta tässä... radioantennihan silloin mukana. Ei tää ollu, siis tää on semmonen, mikä... No semmonen kala, jolla on tollanen antenni. Sammakoitahan tässä on sit muuten kyllä tässä pelissä. Onneksi ehdin korjata virheeni ennen kuin sieltä taas chatti kun ehtii ruoskaisemaan, että ei muuten ole asia näin, niin se on siinä vaiheessa peli hävitty. Ja tää on muuten kova. Siis tää on niinku ihan kuin Batmanista otettu. Ja tässä on kyllä tosi hyvä soundtrack tässä pelissä.
siis tää mun mielestä jo... Mut se on niinku Sunsoftin peleissä yleensä. Niin. Siis eikö se muuten aika lailla se... Siis se Batmanin bossimusahan on aika tosi samanlainen kuin oh. tämä. Hyvin samanlainen. No niin, nyt on koko konkkaron rippo. Tää on... Itkee, voi parka. Näissäkin on paljon... Ei kuolaa, ei kuolaa. Niin. Näissäkin on niinku paljon... Paljon yksityiskohtia näissä kuoli-animaatioissakin. Toi on jotenkin niinku... Se nautti siitä, kun sä pistet sitä turpiin. Japanissa tän Hebon nimi on Jennifer ja kaiken hämäykseksi se on myöskin poika siinä versiossa. Poika nimeltä Päivi. Kyllä. Ei tiennyt, olisiko Gil vai Jennifer. Jaha, täällä odotellaan niin sanotusti kieltä. Joo. Tossa on vaan silleen, että jos tosta ottaa hittiä, niin saattaa tippua tonne ihan alas asti. Niin mä haluan riskiä. Siinä on kyllä, mä on, haluaisin tavata ihmisen, joka on tehnyt tämän kiipeämisanimaation, koska mä toivon, että hän on oikeasti tosi ylpeä tuosta niinku grafiikasta, mitä hän on luonut tähän. Eihän se, kun lopputeksteistä katsotaan nimiä, ollaan yhteydessä niin. Animaattoreiden nimet ja kysytään niin. kaikilta järjestyksiä. Kyllä, laitetaan sähköpostia sinne nousevaan aurinkon maahan, että kuka siellä... No siis Sunsoftihan on vielä olemassa, että en tiedä, onko siellä hirveästi niitä vanhoja enää. Ja voi olla, että nämä peli animoijat on vähän vaihtunut nykyanimaattoreista. Oh. Onko Jurri täällä? Tällä hetkellä en tiedä, mutta eilen oli. Jurri varmaan kirjoittaa sinne chattiin, jos on jossain. Kieli poskella on aika hyvin kanssa kuvattu tää peli. Jotain itseään turhaan vakavasti. Miettii ennen tätä. Mä muistan, oliks tää nyt niinku Sunsoftin on, kun siis Sunsoftihan on ollut... Aika paljon ollut äänet on aika samat kaikessa, mutta sit pelin tekijöinä on ollut näitä alastudioita. Ja sit on ollut Sunsoft itse. Et esimerkiksi Journey to Siliushan ei varsinaisesti ole Sunsoftin tekemä peli esimerkiksi. Eikä Gimmikään ei ole Sunsoftin in-house-tuotanto. Mä en muista, miten tän kanssa on ollut. Joka tapauksessa. Aika paljon niinku synkkiä pelejä ennen tätä on. Ja sitten tulee tämä ja Mr. Gimmick myöhemmin. Tää oli just Batmania ja Blaster Masteria ja tällaisia. Nehän on tosi semmosia vakavasti otettavia suorastaan. No, siitä. Niin nyt saatiin ensimmäinen avain. Ja tosiaan nyt kun sain tän vastuksen alta, niin kun puhuitte tästä Sunsoftin nykytilanteesta. Mä oon itse asiassa käynyt Sunsoftilla, kun mä olin Japanissa vaihossa. Ja no mä voin hirveesti sanoa, että mitä varten mä siellä olin, mutta voi vaan sanoa, että ei siellä niinku, eihän ne enää tällaisia niinku pelejä tee, että ne on markkinat ihan erilaiset, mihin ne keskittyy. Että mutta sillä oli ihan mielenkiintoinen käyvä ja sielläkin oli just näitä vanhoja pelejä näytillä. Ja... Oli siis niin, joo, alright. Mutta eikö tää ollut, oliko siinä Sunsoftin vanhoja työntekijöitä vai oliko se Sunsoft, niinku Sunsoftin kanssa yhteistyössä, mutta siis tää Blaster Master Zerohan oli jollain tavalla niinku. Joo, se oli, oliko se Inti? Niin Inti Creation on niinku se, mikä sen varsinaisesti teki, mutta siinä oli muistaakseni niinku Sunsoft, niinku niitä alkuperäisiä tekijöitä myös mukana. Joo, mä siihen en osaa vastata. No jollain tavalla Sunsoftin luvat siihen on varmasti pitänyt tietenkin. On, Sunsoft omistaa kuitenkin edelleen nää. Mut se oli kyllä silloin kun alkoi keräilemään pelejä 15 vuotta sitten ja Sunsoft tiesi tavallaan, niin kuin, että se on laadun tae. Niin. Se oli hirveä pettymys, kun tuli ostettua peli nimeltä Platoon. Mä en itse tiedä, että Platoonista hirveästi. Se on vähän ankea. Ja siinä on Sunsoftin tarrat kyljessä, niin oletti jotakin aivan uskomatonta. Niin, se on just, se ei ollut ehkä ihan niin uskomaton. Sunsoft on pääasiassa omia pelejä julkaissut. Mutta kyllä se on joskus julkaissut myös vähän epämääräistäkin kavaa. Ja sit jos Japaniin mentäis, niin Japanissahan Sunsoft on sit julkaissut ihan törkeästi kaikkea. Et siellä on niinku sitä romuakin sit aika paljon seassa. Mut
sitä Sunsoftillakin sen verran noita pelejä, julkaisuja ja sitten ihan niin sanotusti omia pelejä sen verran, että kyllä sinne mahtuu. Okay. Ei ehkä niin laadukastakin tavaraa. Nyt mä väitän tämän, miten tätä Seitsin-kykyä käytetään. Eli... niin sä lataat nopeammin tavallaan. Ei vaan, mulla ei oo tän gillin tätä erikoiskykyä vielä. Tässä saahan tälleen kikkailua tää kyky. Niin siis joo, niin sä et oo hakenut tätä pommia ollenkaan. Niin. Eli tää toimii tälleen, että otetaan tuo seitsi, sitten aletaan lataamaan just ennen kuin se latautuu täyteen, niin sitten vaihdetaan. Mä ajattelin, että... Okei, nyt mä tarvin keskittyä, sitä on vähän paha kohta. Tässä voi lähteä henki tosi nopeasti. Ei, no niin. Eli sinne tossa... pääty mehuun. Joo. Eli tossa on tommonen, että pitää hyppiä noitten yli tosta laava ja tuo laava tappaa tosi nopeesti. No nyt ennen kuin mennään takaisin, nopeesti palataan. Mistä ne puhuttiin? Ootas. Niin, tämä mun piti sanoa, että toi aina kun puhutaan Sunsoftin huonoista peleistä, niin aina pettyn, jos joku mainitsee Fester's Questin, koska sehän on ihan siis, törkeen kova. Se on ihan jees peli. Niin, paitsi että se on harmillista kyllä, että jos jenkkiä pelaa, niin se on aika kärsimystä. PAL-versio on paljon parempi ja helpompi myös niin. Samalla. Mutta siis jenkkiversiossa Fester's Questissä ne ihme luodit ei mene, niin ne jää kaikkeen kiinni ja kato, että PAL-versiossa se on korjattu. Taisi tulla vähemmän damageakin. Ei kun viholliset ottaa vähemmän damagea, se on ihan posketon jotenkin se jenkkiversio siitä festivalista. Se on kuitenkin, siis sanotaan, että mainettaan parempi peli sekin. On se joo. Ei se nyt ihan ehkä uporia-tasoa ole, mutta... Ei. Kyllä se on ihan ok tekelee. Ja... Kyllä siinä on oma tunnelmansa. Mutta mulla on mielessä joku Sunsoftin lentokonepelin esille. Siis, tai sanotaan Sunsoftin tarroilla. Sky Kid tai joku vastaava. Joo. Sekään ei ole ihan hirveä häävi. Osaatko chatti sanoa, onko Sky Kid Sunsoftin tarroilla oleva peli? Niin on. Noniin, okei, joo. Sekin oli semmonen silloin, kun alkoi keräilemään pelejä, se ei ollut kallis. Ja Sunsoft, ostetaanpa tämä, niin huhhuh. Oi, löytypä halva. Jackpot. Nyt on vähän parempi tilanne, kun on täyvät helat ja vielä potioni tuolla tallessa. Saatto mennä yli, ei mennyt. Ei. Tekin 10 damagea heti. Yes. No niin, hyvä. Vähän tsemppaa kato. Siellä tulee juustonaksuja. No vähän käyneitä. No. No niin. Siinä vaiheessa ei kannata syödä, kun juustonaksu sätkii tolleen vastaan käytöön. Kissat, sammakot ja ölliäiset on kyllä hyvin edustettuna tässä pelissä. Eli tässä on tämmönen tapa, että tällä seitsillä ammutaan. Tuo siis on tuo seitsin erikoisase, eli se lyö vasaralla itsensä takaraivoon ja ampuu silmät päästä. Kätevä ominaisuus kyllä. Oispa tollanen. Seuraavan kerran, kun kysytään jossain, että minkä supersankarikyvyn haluaisit? Haluaisin olla seitsemänpolviasta. Mitähän? No. Sehän meni helposti. Ja sitten nyt tulee ehkä surullisin vastus ikinä. Ai niin, nyt heti muistin. Ei, kamala. Ei. No. Tää on niinku vaikeustasoltaan suunnilleen samaa tasoa Lolo kakkosen sen fimppapossin kanssa. Se vaan liikkuu ruudun laijalta laijalle ja välillä käydään ampuun. Mun
mielestä toi on aika vaikea bossi siinä mielessä, sun pitää harrastaa eläinrääkkäystä. Kyllä toi on aika sydäntä särkevä. Nyt kissa-ihmiset älkää katsoko. Sieltä löytyy taas yksi. Magic Key. Montas näitä on? Yksi? Kolme. Kolme. Joo. Ja nyt on vielä yksi puuttu. Mutta sitä viimeistä varten joudutaan tekemään vähän enemmän töitä. Tehdään semmonen temppu. Mitäs eläimiä nuo on? Jaa. Ne näyttää vähän maasijoja. Se näyttää vähän aikaa. Nettovarpi. Tässä tosiaan aina lentää tänne pelin alkuun puoleen. Se voi olla hyödyllistä tai se voi olla tosi sairaan haitallista. Pitäisköhän joo, mä voisin kyllä ottaa. Kaikki helat. Mulla yhtään mitään muistikuvia, kuin vaikea se oikeesti se viimeinen bossi. Se on aika helppo. Mä muistan sen niinku ulkonäöllisesti, mutta... Ei se kovin haastavaa. Mitäs mieltä Siksakki on? No, se on vähän semmonen, että kun sen tietää sen ne liikkeet, mutta se iskee ihan hirveesti damakea, jos ei osu. Se on toki joo. Se on se ei paha. Se ihan läpihuuto juttu oikein. Ei. Siinä siitä nähtiin niin kun Bob Louie liukastuu banaaniin. Lipaat. Nyt nähdään, kun se tekee jotain muuta. Oi, oi. Se mikä tässä pelissä vähän mättää itselle, niin kun, kyllä se, just toi on helaa, mikä tosta nyt putosi. Sitä tulee tosi vähän tässä. Noi potionit on käytännössä niin se, mitä sä haluut. Niin kunnon helan farmaaminen, se on aika raskasta. Toki, että mitä pitkin se niinku tossa kiipeä tossa. Tosta kuola banaa. Melkosta. Mut siis kyllä sen muistaako itse meni tän pelin läpi, niin en mä muista montako monitusta tuntia sen menee, mutta kyllä tällä saa harhailla melko pitkään. Joo. Ei mitään havaintoa blindina kun pelaa, niin tää on tunteja ja tunteja. Se mitä tässä itse asiassa niinku... Tässä ei ole näkynyt nyt, mutta on hyvä mainita niille, jotka ei ole pelannut ja ehkä haluaa pelata. Tässä pelissä on kartta ja kompassi. Ja niitähän nyt ei tarvi hakea, kun sä tiedät, mihin sä meet. Kartta ja, ensin sä saat kartan, jossa sä näet sen maailman. Ja sitten kompassi kertoo, missä sä oot. Se helpottaa huomattavasti. Kyllä sitten niin kuin ihan kasuaalinäpäisyyden. Ei tää ihan mahdottoman kryptinen oo. Ja sitten saa myös kaikkien tavaroiden sijainnit ja tämmöset. Joo. Aika paljon helpottaa kyllä. Joo, ei tää mikään Rygar ollut missään. Oi, Rygar on hieno peli. Se on hieno peli se on, mutta mihinkäs menet? Kasuaalisesti pelot, tai ekaa kertaa, mutta mihin menet? Niin. Se on kyllä, siinä on kyllä, että jos joku ottaa sitä... Siitä enkä, otettiin niin yllä... sanotusti... Niin. En sano mistä kiinni matkaan. No, mutta tosta Rygarista vielä. No, kyllähän tolle... Ankaa ilmeestä voi päätellä, mutta joo, jatka vaan. Niin, joku voisi ottaa... Ei oo Rygaria kyllä pelattu maratonissa. Ei. Joku kova ihminen voisi ottaa haltuun. Siinä siis ei oo törkeen kova peli. Onko siinä se kans jenkkiversio mahottomuus? Että... Ei, kun PAL-versio. PAL-versio. Se PAL-versio on se mahdoton versio. Se on vähän niinku Star Forcen jenkkiversio. Sitä ei voi päästä läpi ihminen. Muistaakseni se oli nimenomaan, että Rygarin PAL-versioon tuli se expa-bugi. Niin sä et voi niinku, sä niin. Levuttaa sitä hahmoa tarpeeksi voimakkaaksi, että se olisi niinku järkevän haastava. Niin suhteessa. Niin. Onko pakko? Ah, Kekkonen ilmoittautuu, kyllä. Luojien voi laittaa jo varmasti jo tekemäänsä 2019 pelilistaan. Itse asiassa harvinaista kyllä. Kadmin, tiedätkö mitä Luojien tällä hetkellä tekee? Nukkuu. Nukkuu. Niin, mitä tämä on? Mies, joka sanoo, että ei pysty nukkuun koko tapahtuman aikana, kun hienoja pelejä. Nyt kun ne hienoimmat pelit... Siis mä vähän yllätyin... Tuolla veillään pöllejä sitten. Siis kyllä vuojienkin vanhenee selvästi. No näköjään. Siis mutta mä ihmettelin itsekin vähän sitä, että se lähti niinku tähän aikaan. Niin se on niin kyllä se aivan hupiukko. Joo, on.
NES-blogin aikana nukkuu ja sitten täällä jauhaa jotakin Mario Kartia. Niin, Mario Kartia ja muuta kyllä pitää pelata, mutta Uforia, niinku, niinku parhaita PAL-eksklusiiveja, mitä on. Joo, niin, ja katsoppa seuraavana sitten tuota Mr. Gimmick. Niin. Ja sen jälkeen tulee vielä Battletoads, niin siellä mies saa pöllejä. Kyllä. Laatutietoinen nuori mies kyllä. No ei ehkä nuori. Mä meinasin, että se... Mutta jos sä sanot, että laatutietoinen mies, niin se lause kuulostaa kauhean ontolta. Se pitää lisätä se, että rempseä nuori mies paranee. No siinä nähtiin taas... Hukkumisanimaatio. Siinä voisi... Kun on tällaisia nettisivustoja aina, mitkä keskittyy, että kerätään pikselit tai niinku vanhaa grafiikkaa peleistä, on muun muassa klassinen 8-bittiset ravut. Etsitään peleistä 8-bittisiä rapuvihollisia tai miksei ystäviäkin. Niin sit on 8-bittiset hukkumisanimaatiot. Siinä voisi olla kans jollekin koodarille, jos haluaa harjoitella nettisivujen tekoa. Tulee varmasti älyttömän suosittu nettisivu. No siis se olikin harjoittelu aika. Kyllä mä voisin laittaa sen kirjanmerkkeihin. Sinne mun kansi on 8-bittiset grafiikkakokoelma. Noniin. Tää on kyllä hieno, kun nyt sillä on sukelluspuku päällä ja kaikkea. Ja speedot jalassa. No on muuten joo. En itse asiassa kiinnittänyt huomioon. Ei minäkään vasta, kun nyt kun saa katsoa vierestä. Ei tarvitse jännittää, että miten niin käy. Kyllä. Näistä pystyy nauttimaan. Miks pelata pelejä? Onko nää sun mielestä siksakki vaikeita nää? Ei nää hirveen vaikeita. Tää niinku, ei vaadi semmoista hirveätä keskittymistä. Ei haittaa, että me jauhetaan tässä ihan... Mä kyllä sitten sanoin. Niin, kyllä. Semmoinen. Kyllä, kyllä. Ei me vasta kun kerran käsketty olla hiljaa. Niin. Se on aika hyvin ottaen huomioon, että me kaksi ollaan. Niin. Siinä oli. Mitäs? Nyt 40 minuuttia lähellä. Hieno tuuletus. Lähinnä sitä, että tuntuu, että olisi ollut vartin vasta tässä. Tää on niin sutjakka peli kyllä. Tässä ei niinku hirveästi toisto. Okei, no toistoa tässä on temaattista toistoa, mutta aina jotain uutta. Joo, ja nyt saadaan vasta tää pommi. No niin, virallisesti. Niin. Meppä räjäyttää se seinä, minkä oot jo räjäyttänyt. Tästä tulee sitten niin sanotusti legitirmi. Niin, kyllä. Glitchless. Onks tää muuten siellä takana yleisössä? Kenelle tää on tuttu peli? Käsiä ylös sieltä. No niin, sieltä. Mä näen telkkarista näkee heijastuksen hyvin. Että käsiähän siellä nousi. Mä näen tuolta minuutin päästä. Mä otan tästä vähän hittiä, niin päästään taas varppaamaan. Kuolat ulos. Tää on jotenkin tyylikäs tää koko maailma, miten tää on tehty. Animaatiot ja... Varsinkin tämä animaatio. Erityinen suosikki. Oliks Jave jauhannut tän kuin monesti läpi tän pelin? Jää kerran itse asiassa läpi vaan pelannut. Tsekkailen, mikä tää meidän ohjelmatilanne on. No hyvähän se varsinaisesti on, täällä pelataan tällaisia pelejä. Eikä olla aikataulusta edes hirveen montaa tuntia jäljessä. Mikäs Zigzagilla on arvio? Monestiko sä pelaa sitten treeneissä läpi tän peli alusta loppuun? Aika monesti. Mulla on yleensä tapana, kun mä treenaan pelejä, niin mä aina pelaan ne alusta loppuun, niin... Joo. Emulaattorilla tai jollain jauha osissa, että... Mulla ei oo ohjainta, enkä mä mun mielestä tässä enemmän fiilistä, kun tekee tän näin. Mä yritän nyt ekaa tehdä skipin, mutta jos se ei onnistu, niin sitten joudutaan palaamaan tohon äskeiseen huoneeseen. Eli nyt tässä tulee tämmönen kohta, että räjäytellään näitä palikoita. Normaalisti tässä olisi sille, että pitäisi löytää valokatkaisija. Ja se löytyy tuolta tuon äskeisen pino alta. Mutta siinä kestää ihan tuhottoman kauan, niin mä yritän skipata sen kohan, mihin sitä valoa tarvii. Eli tuossa tulee kohta semmonen kuilu. Tulee tuon niskaan.
Eli kohta tulee semmonen kuilu, mihin normaalisti tulis semmoset pienet platformit. Kun käy laittamassa valot päälle, mutta sen pystyy skippaamaan sen, hyppäämään sen kuilun yli, mutta se on aika vaikee, niin katsotaan miten tässä käy. Ja nyt tarvii keskittymistä. Ei. Miten toi muuttui, kun siihen tuli valo? Ei, tuo oli se äskeinen paikka. Siis tuo muuttui silleen, että kun tuohon tulee valo. Mä testaan vielä toisen kerran. Se oikaisee sen verran. Elikkä tuosta edellistä huoneesta sinne alas on se katkaisija, jos sen kävi sen. Joo. Eli tuossa äsken oli tuo isompi pino näitä palikoita. Niin siellä löytyy alta katkaisija. Sitten kun sen käy laittamassa päälle, niin tänne tulee valot ja sitten siellä on kaksi pientä platformia. Niin mä tiedän, että tuliko siihen platformeja, sitä mä niinku just menin. Joo, ne tulee sitten. Mutta nyt niitä platformeja ei ole, mutta sitä voi kikkailla yli. Se on aika tarkka. Tyylikkästi selällä. Kyllä joo. Ei nyt kuraat. Joo. No mä menen sitä pitkää reittiä. No joo, nyt voitte alkaa puhumaan niitä näitä. Tässä kestää pari minuuttia. Mutta joo. Tuossahan lattia alla. Tässä on kolme riviä se näin. Se, katoppa tuota striimistä, se ei nyt se lattia näy siellä. Tämä kato. No mäpä minuutin päästä kato. Ei, mutta kato, tuo on sitä overscannia. Niin. Tässä telkkarissa, missä pelataan, niin tässä näkyy koko pelikuva, mutta sitten CRT-telkkarilla ei näkyy sitä noita grafiikan muistiin säilömisiä. No, tää on kyllä niinku ihan normin pelaamisessakin ylivoimaisesti peli kyllä yksi niinku... What were they thinking? Miten saadaan pelin lisää pituutta? Niin. Järjestössä. Mut siis tässä on kuitenkin, siis joitain pelejä on pidennetty ihan sillä, että haet avainpaikasta X, mikä on hirveän paljon oikealle, ja tuut takaisin vasemmalle, missä on ovi, ja siis semmoista eestaas juoksua, niin tässä ei sitä kuitenkaan hirveästi tässä pelissä ole. Joo, se on kyllä. Näin tuli mieleen Moe-diskit Resident Evilissä aika vahvasti tosta. Varsinkin siinä GameCube-versiossa, helvetti. Se on kyllä niinku pelien tyhjänpäiväistä pidentämistä. Niin onko se vielä, se on vielä niinku, että se on tässä kohtaa alla, niin se tekee tästä vielä tyhmän, koska sun pitää tavallaan tajuta tää oikee kohta pommittaa, et ei toi niinku, se ei niinku oikeestaan viesti, paitsi nyt se tuli vähän aikaisemmin näkyviin. Mutta tässä on se, että tosta ei voi nyt mennä ylöskään, kun ne on kerennyt ne palikat tulemaan, niin pitää vielä pommittaa tolle noin. Se vois olla vähän vielä kauempana tuolla. Tosta taitaa olla sellainen keino, että sä voit yrittää tehdä rappuset, mutta se on aika pyllystä sekin, se on aika tarkka, et se helposti kusahtaa. 90-luvun Minecraft. Voi voi. Sunsoftilla on kyllä aika paljon rojalteja saatu. En oo mutta ikinä pelannut Minecraftia. Ehkä tässä euforiasta innostuneena. Niin. Voi alkaa sitä. Mä en oo itse yhtään varma, että onks mäkään oikeesti ikinä pelannut Minecraftia. Se ei ollut mikään tietoinen valinta suoranaisesti.
Niin hetkinen, mikäs peli tämän jälkeen nyt? Tää NES-blokki on kauhean sekava. Kimmikki. Niin Kimmikki oli tämän jälkeen. Ja sitten Battle Toads. Taistokonna. Onks siellä muuten seuraavat? Siinä. Gamerit istuu siinä, peräkana, siinä. Niin sanotusti järjestyksessä. Pete tulee tänne sohovalle, niin sä pääset tuohon. Se on kyllä jotenkin osuvaa, että ylivoimaisesti niin Nessin, molemmat on Nessin yksiä vaikeimpia pelejä ja ne pelataan putkeen täällä. Ja molemmat on vielä niin kuin täydellä sisällöllä. Että toinen on Warbless ja toinen on Best Ending. Sehän meni helposti. Se on jännä, että nuo palikat ei tosiaan... Siis jos sä sytytät valoa, niin huone niin, on erilainen. Niin, näistä niinku spamnaa siitä. Niin. Tää, joo, nää nollakulmahypyt on aina mun suosikki. Jokihyppy. Onko tämä jokihyppy? Retku on lanseerannut jokihyppy. Oi vaan, no niin, jokihyppy. Siis sillain kun hyppäät niin, niinku näin. Niin, sellainen nollakulmahyppy. Niin. Hyvin hitto. Onko muuten joki täällä? Ei. Joki taitaa olla syömässä vielä. Näin tuntia myöhemmin. Tai pölleillä. Niin se ei voi olla. Se on kyllä oikeesti arvostettava, että tähän aikaan menee nukkuun. Yö valvoo vänkällä. On se kyllä ihan. Ei se mitään, vähän unta. Never Stop the Madness ja kohta vedetään taas. On kyllä pelottavan näköinen pallo, joka kiertää. Tarviiko sun tässä keskittyä, koska tää on itselleni jälkeen yksi vaikea. No tää, kyllä tää varmaan menee ihan. Niin. Että ei haittaa, että... Joo, ei haittaa. Voi puhua ihan. Ovi auki. Täältä tulee hauki. Ai, siinähän se ovi auki. Hukkeli oli. Ovi auki, hukkeli. Niin. Kyllä taitaa kipeällä olla eniten noita ovi auki, kun katsotaan chattilogeista, että kuka on useampi pyytänyt chatissa ovea auki. Ai, että... Kippe speedrunaa tuota ovea. Tuolla vaan, tuo vauhti kiihtyy tuolla kissalla tuolla putkissa. Ylös alas, kato, hirveä! Tässä on itse asiassa yksi kikka, mitä jengi käyttää. Sillä Prion Leonilla, kun sä jäät tohon veden päälle, niin ne ottaa sen osuma, ne ottaa osuman eka tolla, ja sitten vaihtaa Prion Leonia, ja sitten tavallaan käyttää sitä platformina, ne liikuttaa ton pallon tohon viereen, ja sitten ampuu niin, sille. Joo. Et se on vähän, se vaatii sit niinku sitä hahmosvähtäilyä ja kikkailua enemmän. Ja sun pitää aina vaihtaa kiliin, että sä voit hypätä vedessä. Okei. Okay. Ei niin päin. Kyllä sillä vaan. Ollaan tässä vielä ihan aikataulussa. Ei me olla oltu kuule koko päivänä aikataulussa. Niin, mutta omassa tavoitteessa. Niin. Minä oon aikataulussa. Sinä oot, mutta kukaan muu ei oo. Eikö se on nyt... Nythän on... Joo, porsti auki. Kyllä, pelin loppuun päästään. Katsotaan, toivottavasti menee ekalla. Eikö tässä nyt Death Warpi tuu? Ei, koska ei. Mulla on aika paljon elämää, niin... Ei kun niin, totta joo, kun sun niin ne menettää. Ei vitsi tuhlata. Niin. Eikö, niin menettikö medisinet ja nää, jos otti kuolema? Ei, mutta mulla on tuo tankki niin, tuolla. Niin sano toi... Mikä toi? E-tankki on. Niin. Aikaisemmin puhuin E-tankista, mutta siis tämä on se E-tankki, mistä mä puhuin. Toi on se ihme life container, mihin voi säilöä helaa. Ja noin muut on sit vaan niinku semmosia helapotuja. Onko siinä niinku aina 49 yhdessä tommossa? Joo. 49 heloa. Niin tai miten se nyt ottaa, mikä on E-tankki. Megamanissa E-tankki on se, että sä niinku voit ottaa, sä käytät itemin, niin saa helaa. Ja sitten Metroidissa E-tankki on niinku toi. Et se vähän niin. Vaihtelee, että mitä terminologiaa käy. Melkein niinku, jos ei näkis pelikuvaa, niin vois luulla, että mies pelaa Track and Fieldia.
Tähän kyllä tämmönen ihan kuin Kingston Wallin biisistä jostain olisi. No niin, nyt on sitten. Ja niin, tässä oli muuten vois mennä joku kello. Mä en muista, että tässä oli näin rokkaava biisi. Bossi on ihan, että kutaa tekee. Se otti muuten aika iso haukku sen pelaa, eikö? Joo, se on. Mä en muista nyt paljon se on, mutta se on. Oliko toi joku 15 tai jotain? Oliko sulla 5 helaa, kun sä otit? Joo. Ehkä mä en häiritse, on tätä mestaryyttä työstää. Eli siis idea tässä on se, että se tekee tällaisia suoria iskuja ja pyöreitä iskuja, niin pyöreiden iskujen aikaa yritetään heittää. Se nyt kukaistaa. Menee aika hyvin. Tätä pitäis mennä läpi. Oliks tässä vaan tää yksi muoto? Joo. Ikävää, kun ei näe paljon helaa sen. Se vilkkuu tuo keskivartalo, mutta... Eikö niin totta vilkkuu? Se on vähän vaikea nähdä. Se on... Onko... Aika oli, ja meillä ei ole vielä medicine onneksi. Joo, kyllä tää nyt, kyllä tää nyt. Aika. Hienoa, hienoa. Se oli siinä. No se meni alle tavoiteajan. Tää ei ollut personal best. No niin, se oli... Oliko se oli 55 hyvin. Minuuttia, mikä sulla oli se? Joo, se oli tavoiteaika. Oli... Joo. Ja personal best oli mitä? Joku 40, 45 jotain. 45 minuuttia, joo. Tässä on niin, että jos niinku kuolee, niin... Rankaisee aika helposti, aika joo. Paljon. Ja mulla tuli siinä alussa se, mä tipuin sinne kuiluun. Niin, niin se oli aika paljon. Mutta joo. Nyt ne on sitten lähdössä takas Uforiaan. Mutta sitten nuo kaverit päättää jäädä tonne. Mutta Bob Louie lähtee raketilla. Goodbye. Voi miten surullista. Ei se lähtenytkään. Niin, tää on tehty sieltä Bob Louie kurkkaan. Oli niin hauskaa yössä, että jäätikin tänne näin. Mä olin just kanssa, että Bob Louie vei sanat suusta, niin don't just lähtee. Joo, tää saaka jatkuu erittäin monta kertaa vielä tulevaisuudessa. Kuten olemme saaneet myöhemmin huomata. Joo, se oli semmonen. Eikä muuta kuin sitten gimmikki vaan.